Missä ovat asiakirjani? Hyvä on! Tule sisään! En voi uskoa silmiäni. Ei se ole nainen. Se on Jumalatar. Hän kävelee suoraan luokseni. Katso nyt häntä. Hän on Mikä aivan kaunotar. upea. Mikä käsi sinulla onkaan täällä? Tässä on passini ja siellä on lippu sisällä. Kiitos. Voi, en todellakaan nauti miesten huomiosta tänään. Pitäkää hauskaa, pojat. Minun täytyy mennä lentokoneeseen. Mennään. Ehkä voimme pysyä hänen perässään. No. Minne olette menossa, pojat? Tule, nuori mies, näytä minulle lippusi. Ja tuossa on minun lentokoneeni. Mikä loistava vartalo. Ei niin kuin minulla. Oi, Olen niin väsynyt kulkemaan näiden kanssa. Siinä te olette, kultaiseni. Olen kaivannut Olipa teitä harmi. niin paljon. Otetaan tarjotin, kaunokaiset. Hei, lippunne. Kiitos. Kaikki on kunnossa, mutta valitettavasti ette voi tuoda koiraa, aivan kuten muitakin eläimiä. Minulla on loistava idea. Hienoa lähtötoivetta haluan. Hei, Bobby. Älä huoli. Hän jää minun luokseni. Teidän passinne, rouva. Se on kunnossa. Nyt pieni taustatarkistus. Mitä? Eläimet ovat... Ehdottomasti kielletty aluksella. Mutta älä huoli. Lemmikkisi Odotamme. luo... Jää tähän kunnes palaat. Hei herra, saanko kääntää päätäsi? Tässä. Okei, näytän sinulle tempun. Hokus pokus. Ja salasana ilmestyi. Hoho, ei voi olla. Nyt on parasta tuoda tuo hattu tarkastettavaksi. Tähän suuntaan. Anteeksi, tulkaa läpi. Voi ei. Laukussa ei ole edes mitään. Okei, tervehdys. Tulkaa nopeasti sisään, herra. Hei, Veljeni on ihan yksin siellä. Pyydän anteeksi, hyvä rouva, mutta tiedän miten voin auttaa teitä. Yksi pieni temppu ja karvainen ystävänne on heti luonanne. Nyt luulen, keksin sen! Tuolla hän on! Kiitos, olet kanssani. Kaikki on kunnossa. Ei merkkejä eläimistä. Hyvää iltapäivää. No, paprikat ovat järjestyksessä. Meidän täytyy kuitenkin katsoa koriin. Voi ei, kissa on siellä. Tiedän. Anteeksi, Onko kukaan se koskaan on... sanonut sinulle, että sinulla on hieno, näkyvä Voitko leuka? ottaa kuvan minusta? No, miksi ei? Mutta hetkinen, minun täytyy ensin laittaa hiukset kuntoon. Nyt olen valmis. Se on hienoa. Se toimi. Nyt tärkeintä on päästä lentokoneeseen mahdollisimman pian. Anteeksi. Minun täytyy mennä. Hei, mikä tuo on? Haistan siinä eläimen. Oh hei. Tulkaa sisään. Tulkaa sisään. Aha. No, siinä on paikkani. Nyt voin päästää sen ulos, kisu. Voi, mikä söpöläinen. Voinko silittää? Tietysti. Sellainen hyvä kisu. Mikä minulla on? Olen allerginen. Hei, mukavaa matkaa. Hyvää iltapäivää. Aloitetaan. Paperityöt. Se on hyvä skannaus. Tuoletko eläimiä? En usko niin. Sitten, hetkinen. Sinulla on jotain? Hamsteri? Ei poikkeuksia. Eläimet ovat ehdottomasti kiellettyjä aluksella. Se on harmi. Täällä on tiukat säännöt. Veikkaan, että voin tuoda sammakon sinne. Sinun täytyy keksiä jotain pian. Minulla on kirja, jonka olen täyttänyt kokonaan, mikä tarkoittaa, että voin muokata sitä hieman. En koskaan pitänyt siitä osasta tarinaa. Nyt laitetaan sammakko sisään. Tarkistuspiste! Tässä ovat lippuni. Voinko mennä? Heti kun olet ohi tästä tölkistä. Näyttää selvältä. Okei. Jatka. hei! Ole hyvä ja tule mukaan. Missä paikkani on? En usko, että aion kertoa Ylähyllylle, jotta se ei ole tiellä. Olemme valmiita nousuun. Hyvä juttu. He eivät saaneet meitä. Oh, kyllä. Kuningattareni. Mitä? Mikä se on?
Hei, tässä ovat lippuni. Miten menee, Kelso? Oletko kunnossa? Olen pahoillani, mutta Kelso ei ole menossa mihinkään, ainakaan lentokoneella. Eläimiä ei sallita koneessa. Oletko kuullut? Lemmikkejä ei sallita koneessa. Onko sinulla? Tarvitsin apua. Kyllä, se on parempi. Hei, liput, olkaa hyvä. Oho, luulen, että Lisko on lähtenyt kävelylle. Onko kaikki kunnossa, herra? Kaikki on kunnossa. Mikä hänen hätänsä on? Itketkö, Eli? En oikeastaan ymmärrä. Näytäpä minulle, mitä sinulla on siellä. Tiesin sen. Yrittää tuoda eläintä koneeseen. Oho. Mennään pois täältä. Kiirehdi! Me emme tiedä. Menit sen ohi. No, tässä on minun kyrpäni. Se on okei vai ei ollenkaan hyvä? Kultakala. Ei. Eläimiä ei saa tuoda alukselle. Glums, Kiitos. glums. Minä hoidan sen. En voi uskoa, että minun täytyy luopua Pythonistani. Hän on niin herkkä ja kuole. en ole Valmis, nähnyt. väistykää tieltä. Tässä ovat paperini. Anna minun väistää hänet nopeasti. Mitä? Ei. Tylsisty nyt. Ei minun vahtivuorollani. Anteeksi. Kuinka Ole rohkenet? kiltti. Voi ei, olen pahoillani. Okei. Voi ei! Käärme! Voi minun! Paina vain tätä painiketta. No niin, oletko valmis? Mitä nämä laatikot ovat? Hei siellä, paina nappia. Mitä tahansa. Sitten valitsen vihreän. Hurraa! Onneksi olkoon! Jill, sinulla kävi tuuri ensimmäisellä kerralla. Saat kokonaisen kasan popcornia. Tarkemmin sanottuna maissinjyviä. Ehkä voit tehdä niistä itse popcornia. Voi luoja! Ja ämpäri on kirsikkakakun päällä. Nauti siitä. Jill, ämpäri todella sopii sinulle. Nämä ovat tavallisia jyviä. Ehkä ne ovat ainakin herkullisia. Ei. Ne ovat vain todella kovia. Näköjään nyt on minun vuoroni painaa nappia. Olkoon se punainen. Voi, Ted, olen pahoillani, mutta sait pippurin, joka on yhtä punainen kuin tämä nappi. Avaa suusi. Nam, hyvin mausteinen lounas odottaa sinua. Aion palaa täällä. No, totta kai. Rakastan nuudeleita, mutta ensin minun täytyy kaivaa kaikki paprikat pois. Miten se päätyi suoraan suuhuni? No, jotain on tapahtumassa. Tämä on todella hyvin tulista. Se on myös kuuma. Jill, pääsi! Hiukset palavat! Voi ei! Tärkeintä on ehtiä sammuttaa se, voi. Ja onneksi Ted osoitti minua. Mutta maissinjyväni ovat vihdoin muuttuneet tavalliseksi popcorniksi. Nyt voin nauttia siitä turvallisesti pelkäämättä, että katkaisen kaikki hampaani. Voi, se on niin herkullista. Hei, Jillian, tarvitsen jotain syötävää. No, Ted, onnittelen sinua. Et voi vain syödä paprikoita, vaan jopa huuhtoa ne alas. Herkullinen Mars Chocolate pirtelö odottaa sinua. Avaa suusi. Oi, kuinka hyvää ja herkullista! Nyt olen maailman onnellisin ihminen. Vihdoin tulisuuden tunne katosi suustani. Jill, nyt paina nappia! Tällä kertaa valitsen keltaisen. Se näyttää auringolta. Vau! Toinen onnenpotku peräkkäin. Jill, sinua odottaa herkullinen ja todella iso donitsi. Ota se kiinni. Kiitos paljon. Ja mikä tärkeintä, se on niin kätevä syödä. Laita se kaulaan ja nauti. Vau!
Haluan myös lisää herkkuja. Ehkä jos painan paljon nappeja, sitten tulee lisää makeisia. Vau, mikä mielenkiintoinen setti. Vau, voin käytännössä tehdä kakun suoraan laatikossa Tedin kanssa. Meidän täytyy aloittaa tietysti taikinasta. Kaadetaan se ulos! Oh, jäk! En todellakaan halua syödä raakaa taikinaa! Älä huoli, se ei ole kaikki. Nutella odottaa sinua seuraavaksi. Katso tätä isoa purkkia suklaapalaa. Se on nyt kokonaan sinun, mutta Nutella ei ole myöskään loppu. Minne voin mennä ilman värikkäitä strösseleitä? Mennään! Ilman sitä kakku ei varmasti onnistu. Sulje silmäsi, jotta mikään ei pääse sinne ja nauti mausta. Vau, miten siistiä! En olisi koskaan uskonut, että olisin iloinen saadessani suklaata ja karkkia päälleni. Onko minun vuoroni? No, juuri söin donitsini. Ehkä tällä kertaa valitsen loisteliaan vaaleanpunaisen napin. Jill, valitettavasti tämä loistokas nappi kätkee ei niin loistokasta liimaa, vaikka erityisesti sinulle löysin liimaa strassikivillä ja muilla kimalteilla. Toivottavasti olet tyytyväinen. Voi ei, mutta joo, kaadetaan se ulos. Oi voi. Liimaa? Mikä kauhu? Olen ihan tahmea. Olen niin pahoillani. Miten pääsen siitä eroon? Jäk, se on ällöttävää. Oi, mitä mä olen tehnyt? Oi, ilman kulmakarvoja näytän kummitukselta. Meidän on kiireesti palautettava ne paikoilleen. Miten se tehdään? Se ei toimi. En tiennyt, että se olisi niin hauskaa. Voi, vihdoin! Nyt olen yhtä kaunis kuin ennen. Ted, on sinun vuorosi painaa nappia. Helposti! Minulla on todella hyvä tunne. Olkoon sininen nappi. Aavistus ei pettänyt sinua. Oikea vesimeloni odottaa sinua. Hei, laita vain kypärä päähän, koska vesimeloni on raskas. Mitä? Voi kivuliasta, vaikka vesimelonin vuoksi voi olla kärsivällinen. Vihdoinkin voin nauttia herkullisesta ateriasta rauhassa, eikä kukaan kastele minua millään. Ja on paikka, johon voi sylkeä siemenet. Ja kuoret. Vau! Vau! Mikä tämä vesimelonin kuorisade on? Se on ällöttävää! Oi, miksi inhottavaa. Sinulla on vielä kasasiemeniä odottamassa. Voi, melkein tapoit minut. Mitä olet tehnyt? Ei. Milloin sinäkin painoit nappia? Nyt tulee hauskaa. Jill, varo! Siellä on useita siirappipurkkeja ja tölkkejä odottamassa sinua. Oi, ehkä se riittää. En näe enää mitään. Lopeta se. Älä huuda. Tölkit ovat jo tyhjiä kuitenkin. Ted, on sinun vuorosi painaa nappia. Toivottavasti minulla on onnea tälläkin kertaa. Ted, tänään on todellakin sinun päiväsi. Tällä kertaa koko laatikollinen rakkautta on purukumia. Kuvittele, kuinka monta ennustusta odottaa sinua. Vau. Joten ota kiinni. Ai, käy ilmi, että purukumin saaminen päähän on myös hyvin epämiellyttävää. Mutta kuinka siistiä onkaan, että on niin paljon purukumia. Voin todella nauttia siitä kaikesta. Ja voin myös puhaltaa kuplia. Näitä valtavia, katso vain. Voi, taisin liioitella. Nyt kuten Jill, minun täytyy ottaa tää pois kasvoiltani. Se ei ole kaikki. Ted, avaa suusi. Suuri määrä mansikan makuista purujauhetta odottaa sinua. Nauti siitä. Mikä se on? Se on tietysti siistiä. Ehkä tää jauhe tekee paljon isomman kuplan.
Vau, en ole koskaan nähnyt näin suuria kuplia. Haluan vain puhkaista sen mahdollisimman pian. Miksi? Olisin voinut rikkoa ennätykseen. No, okei, mutta nyt voin rauhassa nauttia purkan jäänteistä. Jill, paina taas nappia. Tule. Kyllä. En ole vielä koskaan painanut oranssia nappia. Ilmeisesti hän teki oikein, koska joukko limaisia etanoita piiloutuu sen taakse ja ne ovat kaikki elossa. Ja ne kaikki ovat kohta päälläsi. Ota kiinni. Mitä? Voi ei! Ei! Kuinka inhottavaa! Iljetys! Ne voivat ryömiä suuhuni! Ne ovat nyt kaikkialla! Jopa päässäni! Ai minä taas. Tule nyt! Katsotaanpa, mitä keltaisen napin takana on piilossa. Ja sen takana on maata. Se ei ole ollenkaan ilkeää, mutta minusta on hauskaa kaataa se suoraan päällesi. Inhotos! Se meni suuhuni ja nenääni. Voi ei! Voi, se on ällöttävää. Minun täytyy kiireesti peseytyä. Et voi pestä sitä pois, mutta saat avaimen. Ted, voit vihdoin päästä ulos tästä kuutiosta. Hurra! Olen voittanut! Entä minä? Auta! En halua leikkiä enää! Me ovat niin samanlaisia. Mitä tapahtuu? Jill, mitä aiot tehdä? Aion muuttaa jo kauniin autoni täydelliseksi. Se tulee olemaan pörröinen, vaaleanpunainen ja todella söpö, aivan kuten minä. Sitten kaikki tietävät tarkalleen, kenelle tämä vauva kuuluu. Sinunkaan ei ole huono. Katso vain, kuinka ihana se on. Minun vauvassani on nyt ajovalot, joissa on ripset. Sitten edessä on söpö pieni nenä. No, voi ei! Se on nyt liian tyttömäinen. Minun täytyy keksiä jotain. Aivan! Miksi et tilaisi kaikkea tarvitsemaasi verkosta? Ystäväni, kaikki on jo saapunut. Haluatko koristella auton? Joo, koristelen sen niin, että Jill tuntee varmasti olevansa takaisin Andyn luona. Aloitan maalaamalla auton mustalla maalilla. Katso vain, kuinka brutaalilta se näyttää. Mitä? Se ei ole kaikki. On aika maalata renkaat. Ja saadakseni ne näyttämään vieläkin siistimmiltä, laitan ketjun ja piikkejä ja jotkut renkaat. Mahtavaa! Jill, oletko kateellinen minulle? Mitä? Ai niin. No, ei se mitään. Seuraava siirto on minun. Tilaajat, katsokaa ketjuani. Mitä pidätte siitä? Entä lasit? Mitä? Siistiä vai mitä? Jos isä luulee, että tämä on taistelumme loppu, hän on pahasti väärässä. Auton kaunistaminen ulkopuolelta on yksi asia, mutta sen täytyy olla yhtä kaunis myös sisältä. Oikein. Sama vaaleanpunainen ja pörröinen juttu, pari lelua ei myöskään olisi liikaa. Ja miksi ei koristella rattia? Nyt se on aivan eri asia. Tällaisessa autossa voi olla myös vaaleanpunainen koira. Kuitenkin haluat haluta. Ja joitakin muita leluja. Ripustetaan se peiliin. Mikä kaunotar. Ja ajan leluillani tässä autossa. On hyvä, että minulla on niitä kokonainen kasa. Nyt voit paitsi ajaa tällaisella autolla, myös asua täällä. Esimerkiksi katsoa suosikkijaksojasi Pararasta. Tietysti lisätyllä vaaleanpunaisella taustavalolla. Aivan, unohdin täysin auton sisätilat, mutta se ei haittaa. Minulla on pari asiaa, joilla voi myös koristella auton sisäpuolta. Ai niinkö? No, minun vaatteeni näyttävät todella siisteiltä, joten miksi minun pitäisi pukeutua vain siististi? Minun tuolini voivat myös tehdä sen. Kyllä, siistiä, mahtavaa. Esimerkiksi kallot horisontin ohjauspyörässä ovat todella siistit. Ja yleensä, mitä enemmän kalloja, sitä siistimpää. Lempikitarani, en lähde kotoa ilman sitä. Ja joitakin muita yksityiskohtia.
Se on siistiä. Olkoon niitä kaikkialla. Oh, no, olen siisti. Vau! Tulitko kateelliseksi? Tytöt, katsokaa tätä! Mikä isokultainen hampurilainen? Se näyttää niin herkulliselta. Kiva. Sen täytyy olla niin herkullista. Odota. Oletko sinäkin nälkäinen? 1 klikkaus ja samat herkulliset hampurilaiset tuodaan meille. Sanoinhan! Katso kuinka nopea se on! Kiitos! Tytöt, laittakaa herkut järjestykseen! Hyvää ruokahalua kaikille! Oi, se on niin herkullista! Isä, hei kaverit, en pidä kuorma-autosta! Tytöt päättivät syödä lounasta? Emmekö me ole yhtään huonompia? Okei, kaverit, rauhoittukaas. Nyt järjestämme herkullisen lounaan parissa minuutissa. Kaunottareni auttaa minua tässä. Sinun tarvitsee vain avata puskuri ja ripustaa grilli siihen. Auto pystyy lämmittämään paremmin kuin mikään grilli. Vau! Siistiä! Toinkin juuri makkarat ja hodarisämpylät mukanani. Nyt valmistamme elämäsi herkullisimmat hodarit hetkessä. Katso vain sitä! Lapset, tietäkää, että tämän kulinaarisen tempun tekevät ammattilaiset. Älkää yrittäkö toistaa sitä. Mikä tuokso? Ootko valmis syömään sen? Se on mun nimikko hodari. Herkullista. Mitä? Näyttää siltä, että pojatkin ovat päättäneet syödä, mutta tiedämme, että meidän burgerimme ovat parempia. Eikö niin? Tytöt, missä olette? Vetturit! Kuinka te voitte jättää minut näiden keikareiden takia? Se ei ole reilua. Ei ole mitään hyödyllisempää kuin pieni treeni aamulla. Varsinkin kun oma autosi auttaa sinua siinä. Kuinka onnekas olenkaan kanssasi. Tytöt, toistakaa perässäni. Tunnen, kuinka laihdumme. Oi herkullista. Mitä? Mitä nuo äänet ovat? Jill päätti harrastaa urheilua. Kiitos! En ole yhtään huonompi. Miksi en muuttaisi vauvaani oikeaksi kuntosaliksi? Minulla on myös valtava tavaratila. Tällä hetkellä siellä on vain roskia, mutta ei kauaa. Aion ostaa itselleni siisteimmät käsipainot heti. Ja vähän toimitusta. Ai. Se ottaa toimituksesi. Vau, se on painava, koska nämä ovat käsipainoja ja ne on tarkoitettu normaaleille pojille. Okei. En vain ollut valmis. Kiitos kaveri. Eipä kestä. Olen varmasti kunnossa kesäksi. Ja aloitan heti nyt. Hei kaveri, tulkaa mukaan! Ottakaa käsipainot. Treenataan ja saadaan paljon huomiota tytöiltä. No niin, mennään. Tehdään tämä. Tehdään enemmän. Ei ole olemassa liikaa lihaksia. Tunnen itseni vahvemmaksi. Joo. Tytöt, miten menee? No niin, mennään nopeasti näiden kaunottarien luo. Ne ovat niin siistejä. Katso tuota. Tytöt, missä olette? Oletteko taas karanneet minulta? No, ilmeisesti minulla ei ole enää yhtään ystävää, vain autoni ei koskaan jätä minua. Ai niin, Jill. Olen myös yksin. Hei. Kuule, miksi emme treenaa yhdessä? Miksi me aina riitelemme? Se on totta. Ted, en tiennyt, että olet oikeasti niin söpö. Tilaa poro, jotta et jää